Joo. Tässä kattelen helteisen päivän iltana, niin kuivuuden pahoin vaivaama kaurapello kasvua. Tänään on 14. heinäkuuta ja kaura hiukan alkaa tulla jo röyhylle. Pituutta tuossa on 20 senttiä keskimäärin. Vettä täällä on tullut kylvön jälkeen 24 milliä. Ja sekin on tullut useammassa erässä. Helteet on haihduttanut melkein 100 veden heti pois, mitä on tullut. Ainoa onni oli se, että kun tämä 5. kesäkuuta kylvi, niin maa oli silloin vielä hyvin märkää. No, eipähän ole enää. Mutta rikkaruohot ei ainakaan ole innostunut kasvamaan. Kyllä tämä niin puhdas kaura näyttää olevan tässä. Mutta toivottavasti tämä nyt sen verran kasvaa, että pääsisi leikkuupuimuriin syksyllä kokeilemaan. Katteeksi käy niitä Pohjanmaan isäntiä, missä on vettä tullut ja vähän kevyemmät maat, ettei tämmöistä savikkoa, kun on niin komia kasvustot ollut, kun näitä YouTube-videoja on kattellut. Mut vuodet ei ole veljeksiä keskenään ja niin eteenpäin. Mutta tämä on tämmöinen kännykällä kuvattu video, mikä menee ilman edittipöytää suoraan jakeluun. Et pahoittelen, että tämä laatu on hiukan heikompi mitä yleensä. Mutta tämmöinen lyhkäinen video tässä vaiheessa. Palataan taas. Moi!